No minkä takia ylipäätään kannattaa kierrättää? No kyllähän meidän täytyy nämä raaka-aineet saada uudelleen käyttöön. Polttokelpoinen jäte, no se on ihan niin kuin sekajäte, että olisiko meillä puulla vielä on. Tää on oikeesti jännää, että tässä tulee niinku hyvää oloa, kun sä kierrätät. Siis kun sä löydät jonkun kamman ja laitat sen oikeaan paikkaan, niin sit oikeesti siitä tulee niinku iloa. Jos halutaan tehdä semmonen oikeesti semmonen kova testi, niin mä tiedän yhden perheen, missä on lapsia, ja siellä ei kierrätetä mitään. Mikä me voitais viedä sinne ja niinku oikeesti kokeilla, että miten se arjessa toimii? Annetaan olla vaikka viikon verran ja kuvataan sitä, että miten siellä rutiinit muuttuu. Design on aika tärkeä, että sen pitää näyttää hyvältä, niin mitä suosittelet? Trabantialta semmosia löytyykin. Tää on tämmönen lajitteluroskis. No siinä nyt on lajiteltu kahvi, muovi ja sitten lasi. No nythän pelkästään tällä, niin tänne huusholli kierrätys parani aika paljon.